Moi kaikille! Mä oon Mikko ja mä tulin Saartar Oystä kertoa teille, että millaista uutta lelua me ollaan hommattu. Eli me ollaan hommattu meidän firman ensimmäinen laserkaiverin kautta leikkuri. Eli tämmönen Crealityn Falcon A1 Pro-kone tuli hommattua ja nyt ajateltiin tehdä tästä tämmönen unboxing-video. Eli lähdetään katsoa millainen tekotin on tullut hommattua. Aletaan avaa tätä boksia. Ja tosiaan tää Creality Falcon A1 Pro tuli hommattu ihan sen takia, että tää tuli just markkinoille. Meillä oli laserille tarve ja silloin tietty kansi ostaa se mahdollisimman uusi tuote. Mutta pidemmittä puheitta, niin me hommattiin siihen pari tämmöistä pakettia kaiverusmateriaalia, tämmöistä perusvaneria, basswoodia. Nämä tulee tälleen kivasti pakattuna ja sitten se on kiva, kun ne on jo valmiiksi sopivan kokoisia, ei tarvitse ne taas tänne mahtuu sinne koneeseen. Sitten tuli hommattua tämmöistä pähkinäpuuta. Avataan tää laserkaiverin pakkas. No niin. Katsotaan, mitä laserkaiverin pakkauksessa tulee. Tämä pitäisi olla tosi helppo koota. Usein, varsinkin tämmöiset vähän edullisemman pään kaivertimet, niin ne piti myös rakentaa itse. Mutta tämä pitäisi olla nyt semmoinen, mikä on täysin valmis. Pienillä rakennusoperaatioilla selvitään. Ja siellä se itse masina onkin tästä. Aika hienon näköinen masina. Nyt tää pitäisi saada uudestaan. Tää painaa 23 kiloa, eli täältä se tulee ulos. Okei, katsotaan vähän mitä tää näyttää. Tää on tosiaan tukevaa tekoa, tosi tämmönen niinku kiinteä möhkäle ja kivan näköinen tänne. Voi pitää ihan missä vaan, ei tarvitse paljon ihmetellä, että mikäs masina siellä on. Ilmapoistoaukko, siihen pitäisi olla letku tää sisällä. Ja sitten avataan tää luukku. Täällä pitäisi olla kaikki varusteet. Tärkeä käyttöopas. Muuntaja. Näyttö. Koska tämä näyttö on tämmöinen ulkoneva näyttö, tämä on semmoinen, mikä joutuu itse asentaa. Eli täällä on johto ja sitten se klipsataan tuohon kiinni. Eli ei ole vaikea juttu. Lisää pehmusteita. Tämä on joku arkeologinen tutkimus. Lisää vaan löytyy tavaraa. Johtoja, sähköjohto, lisää johtoja plus ilmaletku tuolle Air Assistille. Eli tässä tulee valmiina jo mukana Air Assist, mikä monessa muussa laitteessa pitää ostaa erikseen. Mutta tässä tulee mukana Air Assist, joka on siis semmoinen, joka puhaltaa ilmaa suoraan siihen laaseriin. Tekee parempaa leikkausjälkeä sitten. Ja tämä on itse asiassa sen Air Assistin pumppu. Eli tämä tuottaa sen ilman sinne. Se istuu tommosilla kumitateilla. Varmaan just sen takia, että kun se pumppaa, niin se varmaan tärisee aika paljon. Sitten se ei pidä meteliä pöydällä. Sitten on tämä ilmaletku. Poistoilmaletku. Eli jos laaserista tulee aika paljon huuruja ja savuja, niin poistoilmaletku on hyvä juttu. Voi laittaa suoraan ikkunasta puhaltaa tämän haitareen sitten ilmaa ulos. Täältä löytyy yksi kappale vaneria kaupunpäällinen. Voi sitten testata, että miten tämä laaseri toimii heti, vaikka ei olisi ostanut mitään matskuja. Eli mitä muuta pakkaus sitten sisältää? Siellä oli tosiaan tämä virtajohto, ilmaletku, pyöriän johto, sitten tulee USB-johto, sitten täältä löytyy puhdistusharja, pienet pinsetit ja sitten tämä on jonkunlainen puhdistusliina. Olisiko se laaserin puhdistukseen? Tosi pieni. Tämä on varmaan sen laaserin ehkä joku suoja tai joku linssi. Kiinnitysvälineet, millä saa sen letkun kiinni. Sitten täällä on muutamia näitä puuskoloavaimia. Sitten täältä löytyy fokuspalikka. Eli tämän fokuspalikan avulla
Tämän avulla saa säädettyä sen laserpään korkeuden, mutta koska tässä Creality Falcon A1 Prossa on autofokustoiminto, niin me ei tarvita kovinkaan usein todennäköisesti tätä. Varmaan sitten, jos on joku semmoinen materiaali, mihin se autofokus ei toimi hyvin, niin sitten voi olla, että tätä tarvii, mutta muuten todennäköisesti ei kauheasti tarvi. Ja sitten täällä on näköjään USB-adapteri. Eli tämmöiset sisällöt siellä nyt sitten oli. Nämä kaikki kuuluu tähän peruspakettiin mukaan. Plus sitten tosiaan tämä 1 kappale vaneria ja kohdistuslappu. Tämä on tärkeä, tämän avulla kohdistetaan tuon laitteen oma kamera. Sitten tosiaan, koska saadaan kuljetettua, niin ne on fiksusti ottanut näytön irti. Eli tämä on ainut osa, mikä pitää koota varsinaisesti tässä. Eli on näytön datajohto ja sitten tässä on teline sille näytölle. Eli näytön takana on ohjeet, miten se homma toimii. Eli kiinnitetään vaan tämä datajohto oikein päin. Vähän on pienet liittimet, täytyy sanoa. No niin, se on siinä. Eli näytän kaapeli vaan kiinni ja sitten tää pitäisi ripsahtaa tänne suoraan tänne kylkeen. Näin. Näyttö kiinnitetty. Ja tärkein osahan on tietenkin tää muovin irrottaminen. Eli täällä on erilaisia portteja. No tossa on virtanappi. Ja ennen kuin mä peitän tämän napin itse, niin tää on hätästoppi. Eli sen pitää olla tällä ulkona. Ja jos tulee joku hätä, että se pitää nyt saada pysäytetty, siellä on kissa välissä tai syttyy tulipalo, niin tosta vaan niin kone sammuu. Eli tosi hyvä. Sitten kiinnitetään johtoja. Virtajohto yksinkertaisesti tuosta sisään. Air Assist eli ilmapumppu. Ja sen johto tuosta. Ja sitten täällä pussissa meillä on Air Assistin letku. Tätä voisi joku sanoa kokoamiseksi, koska meidän täytyy tämä letku työntää toinen pää tähän reikään. Noin. Ja toinen pää tänne pumpun jonnekin. Ja tässä pumpun etuosassa täällä päällä on tämmöinen tutti, tämmöinen tulppa. Se otetaan pois. Noin. Ja sitten tämä letku laitetaan tuohon tulpan tilalle. Noin. Ja nyt käytännössä koko laiteasennus on suoritettu. Eli näin helppoa on saada se käyttö valmiiksi. Enää ei tarvitse muuta kuin laittaa sähköjohto seinään ja USB-johto tietokoneeseen. Niin meillä on kaikki valmiina. Yksi asia toki, mikä kannattaa muistaa, on se, että toi avain pitää olla paikallaan ja virtalukon pitää olla auki, että tämä kone käynnistyy. Eli tuossa asennossa niin nyt kone lähtee käyntiin.